Menestyminen urheilussa huipputasolla vaatii paljon. Se vaatii henkistä vahvuutta ja pitkäjännitteisyyttä. Koko ajan pitää muistaa päämäärä. Totta kai takaiskuja tulee. Jos loukkaantumiset ei vaivaa, niin voi olla, että treenaaminen ei vaan kulje. Kehitystä ei tapahdu tarpeeksi nopeasti ja muut kirivät ohi. Vaikka kuinka treenaa, ei välttämättä pärjää. Paineet kasvaa ja pinna alkaa olla todella kireällä. Kyllä minä ymmärrän, että kovasti treenaava urheilija voi hermostua ihan pienestäkin. Tai mitä minä olen sitten mitään sanomaan. Minähän vaan elän sellaisen urheilijan kanssa.